ja näin lähti käyntiin Suonenjoen urheiluautoilijoiden järjestämään kolmen pätkän rallispesiaali kilpailu. Ensimmäinen kuvauskohteemme tulee tuolta EK2:lta ja näyttävistä ajolinjoista pääsemme nauttimaan Mikko Dahlmannin ja Markku Turusen johdolla. Team Tapiola Antuilla tuli nimoittanut tähän kilpailuun. Numero 2 ajaa Juha Pylvenäinen ja Erkki Tylli. Näillä Mitsubishi Lancer Evolutionilla. Kuten myöskin numero 1 ajaa. Numero 3 Jouni Kosonen ja Harri Tönönen. Ela Jokkinen N-ryhmäläinen Mitsubishi Galant. Sitten numero 4. Ari Könönen ja Jari Niiranen ja ajokkinaan A-ryhmäläinen Subaru Legacy Evo. Ja heti kakkos EK:lla onkin sitten noita käyntihäiriöitä. A-ryhmäläisellä Mitsubishi Lancer Evolutionilla ajelevat sitten Matti ja Heikki Santti. Mitsubishi Galant VR4 ajokkinaan Jari Kainulaisella ja Hannu Niskasella. Hannu Korhosen ajokkina on Mitsubishi Galant VR4 A-ryhmäläinen ja kartturina hänellä toimii Timo Viiroinen. Ari-Pekka Makkonen ja Timo Pitkonen kurvailevat sitten A-ryhmäläisellä Ford Sierra Cosportilla. Lance Delta Hot Integraale A-ryhmäläinen ajokkinaan Heikki Väisellä ja Jarmo Kouhiolla. Ja numerolla 11 A-ryhmäläinen Ford Sierra Cosport Pekka Lappi ja Mauno Heiskanen. A-ryhmäläinen Mitsubishi Galant VR4 ajokkinaan Eppävirta Racing Teamin miehellä Ismo Heinosella ja hänen kartturinsa tulee Varkaudesta ja on nimeltään Janne Räsänen. N-ryhmäläinen Opel Kadett GSI on ajokkinaan Eero Räikkösellä ja Erkki Paanasella ja he kotiutuvat tuolta Lievestuoreelta. Nissan Sunny GTI on ajokkinaan N-ryhmäläinen se Marko Myyryläinen ja Jani Varis. N-ryhmäläinen Opel Astra ajokkinaan Tomi Lantalla ja Aulis Ahosella. Ja A-ryhmäläisellä Opel Mantalla Kari Tasanko ja Jouni Mustonen. A-ryhmäläinen ajokki edelleen Opel Manta merkintään ja kuskit tulevat Joensuusta Matti ja Erkki Heiskanen. Numero 24 ovat lähteneet matkaan Saksion miehet Eero Jari ja heillä ajokkinaan A-ryhmäläinen Skoda Favori. LVI Poutianen Racing on ilmoittanut sitten ensimmäisen F-ryhmän ajokin matkaan ja sitä kuskaavat Timo Viskari ja Janne Varis. Samanmoinen ajokki on sitten Pertti Ihalaisella ja Ari Pellisellä. Toyota Corolla 1600 GT on ajokkinaan Ari Saksbergillä ja Mika Päivärinnällä. Ja numero 28 kurvailevat sitten Joensuun miehet F-ryhmäläisillä Toyotallaan Juha Riikonen ja Kari Pitko.
Keurustili on ilmoittanut sitten matkaan Eero Isakoppin ja Jukka Virtasen. Ja pitkään taukoa pitänyt Jukka Isojärvi on jälleen tullut kehiin ja luottaa edelleen Toyota Starletin voimaan ja hänellä kartturina nykyään toimii Martti Liukkonen. Numero 32. Tonni 16 eskorttia kuskaavat Pekka Altti ja Kalle Jussi Altti. Kirjana Oy kautta Hahle Oy on ilmoittanut matkaan louhelaisen veljekset Hannun ja Jukan. Numero 36 kaasuttelevat sitten Pasi Pulkkinen ja Ari Korhonen. F-ryhmäläisen Opel Asconan puikossa näemme sitten Henri Hännisen ja kartturina toimii Pasi Manninen. Ari Matilainen ja Juha Ravolainen ajavat sitten numerolla 39. Numero 41 ajavat sitten Koillis-Savon urheiluautoilijoiden miehet Jouko Räsänen ja Teuvo Tanskanen. Numero 43. Siilijärven Vesa edustavat Väätäiset Seppo ja Ilpo. Numero 44 ajavat sitten myöskin Siilijärven Vesan Väätäiset, tällä kertaa Jari ja Timo. Autoliitto Mänttä on ilmoittanut matkaan Kari Helinin ja Harri Rantasen. Helajo Lukko on vauhdissa mukana, kun Marko Tiainen ja Pinto Kontrol taittavat kurviloja. Hyvin käytetään koko tie sitten hyväksi. Ja seuraavana paikalle tulevat numerolla 33 vähän myöhässä Teppo Kauppinen ja Antsi Huittinen, ja heidät on ilmoittanut matkaan tiimi JVC. Aila Vanha-Jaakkola ja Sari Kontrosilvennoinen ja numerolla 55, ja heidätkin on ilmoittanut matkaan Helaaja Lukko Oy. Numero 56, ensimmäinen A-juniori, N-ryhmäläisellä Toyota Corollalla, Mika Myllyvirta ja Janne Pertio. Numero 59 ajavat sitten A-ryhmäläistä Toyota Corollaa Väätäiset Tuomo ja Eeva. Numero 61 matkaan lähteneet Aaltokatteet Oy:n ilmoittamana Matti Söderlund ja Kari Kiminki. Numero 62 Jani Paasonen ja Jani Vainikka. Esko Viitaniemi ja Asko Autio ovat lähteneet matkaan numero 63. N-ryhmäläisellä Mitsubishi Kalantilla ajavat Markku Niskanen ja Antti Lappalainen. Ensimmäinen F-ryhmän ajokki täällä A-junioreiden puolella, ja kuskena näemme Risto Tarasmäen ja Markku Korhosen. Kuvan kaunis McDonald Starletti on tuttu tuolta sprinttiratoloiltakin.
Numero 66 kaastelevat sitten Lauri Auhiainen ja Lassi-Pekka Ripanen. Asko Eronen ja Päivi Tanskanen ajavat numero 67. Lada VFTS:llä kurvailevat sitten numero 69 Hassiset Kimmo ja Kauko. Numero 71 kaattelevat sitten Jari Lindgren ja Aija Hiironen. Hiukan myös tähän paikkaan saapuvat sitten Väänäsen veljet Esa ja Pekka. Numero 77 matkan ovat sitten lähteneet Seppo Niskanen ja Lauri Kärkkäinen. Juha Vinni ja Mika Ryhänen kurvailevat numero 78. Tero Kinnunen ja Sami Puustinen ovat lähteneet matkaan numero 80. Etelä-Pohjanmaalta tänne Suonenjoelle ovat sitten saapuneet Marko Korhonen ja Kari Luoma. Selhuolto E. Paunonen on ilmoittanut matkaan Jari Snellmanin ja Jukka Peltosen. Numero 85 Lasse Mäkinen, Teemu Honkonen. Numero 86 ajavat sitten Jarno Valtonen ja Jari Miettinen. Volvo 242 ajokkinaan Ilkka Syvänorolla ja Reini Laitisella ja numerolla 87. Mika Kosunen ja Tapani Turunen kurvailevat sitten numerolla 88. Numeron 90 tähän kilpailuun ovat sitten ovinsa liimanneet Seppo Reivinen ja Mika Leistiö. Ja numerolla 92 Jari Hiironen ja Aki Hieto. Viimeisenä juniorina edustaa sitten Pieksämäen urheiluautoilijoita Arto Kakriainen ja Vesa Manninen. Ensimmäisenä B-junnuna tähän paikkaan sitten saapuu A-ryhmäläisellä Opel Askonallaan Harri Korhonen ja Jouni Häiväläinen. VV3 jokkinaana sitten Tomi Niemisellä ja Topias Riipisellä. Ajokkehan on N-ryhmäläinen. A-ryhmäläistä Toyota Corollaa kuljettavat. Anteeksi, A-ryhmäläistä Ladaa kuljettavat sitten Mika Taljavaara ja Mika Nyyman. Sitten F-ryhmään ja numerolla 98 paikkaan saapuvat Mika Vatanen ja Janne Voutilainen.
Sitten hyppäämmekin numeroon 104 ja Lada VFTS on ajokkinaana Marko Muhosella ja Harri Nyrösellä ja Vartkurtsilla paikkaan saapuvat Jarkko Laine ja Jari Eronen. Numerosta 9 ajaa sitten Seppo Pulkkinen ja Ari Savinainen. Ja numerolla 107 saapuvat paikalle Kari Höylä ja Juha Karhunen. Numerosta 10 paikkaan tulevat Petri Koponen ja Janne Kauppi. Numerosta 12 kaasuttelevat Kari Hartikainen ja Marko Vartiainen. VV Golf GTI on ajokkinaan sitten Järvisaloilla, Tommilla ja Kimmolla. Ja numero 116 Arto Sokoli ja Kimmo Kokkonen. Numero 118 Vesa Patja ja Olli Kankkunen. Ja numerosta 19 Sami Tuominen ja Petri Paloaho. Lada VFTS on ajokkinaan sitten Markus Oksasella ja Ismo Pietiläisellä. Ja numerosta 24 kaasuttelevat Jari Partanen ja Timo Vartiainen. Teemu Kyyrä ja Jyrki Moilainen ajavat numerosta 25. Järvelän veljekset Mika ja Timo ajavat numerolla 126. Ja numerolla 127 Santtu Multanen ja Mika Mennös. Numerolla 28 ajavat sitten Nupposen veljekset Pekka ja Harri. Numerolla 30 Olli Kankkunen ja Mikko Tujano. Numerolla 31 Riku Turunen ja Vesa Leinonen. Janne Rutanen ja Jouni Vuori ajavat numerosta 33. Ja numerosta 35 Timo Markkanen ja Karo Karla. Samuli Törrönen ja Jari Parviainen ajavat numerosta 38. Ja numerosta 39 Jouni Jelman ja Mika Silvennoinen. Virkkunen ja Eli.
ja numero 145 Jari Hiltunen ja Veli Laakkonen. Numero 146 kaastelevat sitten Teijo Pennanen ja Pasi Jetston. Ja numero 147 Marko Makkonen ja Jyri Leinonen. KE Motorsport on ilmoittanut matkaan. Luiran veljekset Kari ja Jarno. Mikko-Pekka Rintamo ja Petri Klaavu, he ovat numerosta 50 ja heidät on ilmoittanut matkaan lääkäriasema Erko. Tämän kisan viimeisenä osanottajana numerosta 51 Tomi Mäkinen ja Teppo Lainpelto. Kannustusjoukot ovat aktiivisesti mukana. Nyt menemme sitten seuraavaan kuvauspaikkaan, joka on myöskin EK2. Thank you.
laatikon. Sitten siirrymme EK3:lle, tämmöisen tiukkaan oikean vasen yhdistelmään. Siinä nähtiinkin muutamia todella hurjia ajosuorituksia. Siinä pyöräsi todella vauhdikkaasti ohi numero 2 Anne Tuha Pylvänäinen ja Erkki Kyllinen. Kilpailuhan oli niin kovaa, että yleiskilpailun toisen sijaan sitten veikin juuri tämä Juha Pylvänäinen. Voitonhan korjasi Mikko Laalman, Marko Turunen, Ali Vajakko. Ja kolmanneksi kausteli Hannu Korhonen, Timo Piiroinen. Neljänsiä tuoli vielä. Olivat sitten Hanna Louhelainen, Jukka Louhelainen. Tässä pitää itsekin vetää henkeä, oli sillä niin lähellä. Tuo jo suoritus. Mutta viidenneksi tulivat sitten standingedekset Matti ja Heikki. Kuudensia Henri Hänninen ja Pati Minkkinen. Seitsemäntenä Ismo Heinonen ja Janne Räsälä. Kahdeksanneksi saavutteli Heikki Väisenen ja Jarno Kouhio. Ja tässä kuvailemme siirrytys sisäkurin puolelle. Hirvitti vähän olla tuolla ulkopuolella ilmeisesti. Yhdeksänsiä yleisellä puolella Jari Kainan ja Henri Nissanen ja kymmenentenä Timo Viskari ja Janne Varin. Ajunnussa nopeinta vauhtia piti sitten Jani Paasonen ja Anu Elomaa. Kakkoseksi taas tuli Marko Korhonen ja Kari Luoma.
kolmansia Mitsubishi Galantillaan Markku Niskanen, Antti Lappalainen ja neljänsiä Arto Kattojainen ja Samanninen. Numero 5, numero 23, sitten viidenneksi kaasuttelut Kimmo Riippola ja Johanna Siippola. Tässä kaletin tulottajat kyllä pääsevät pelkällä säätäytyksellä. Kuudenneksi laajimmin 100 000 Vinni, Mika Ryhänen ja seitsemänneksi Jari Sirviö, Perttu Yksilö. Kahdeksanneksi Mika Myllyvirta, Janne Perkiö, yhdeksänsiä, Jari Hiironen ja Hietala. Ja kymmenensiä Matti Pöylevin ja Kari Kimi. Läheltä Liippoa. Ja sitten B-junioreiden viestin paljon tuloksia. B-junissa Janne Rutanen korjasi voiton Jouni Vuoren kanssa. Kakkoseksi kaastuvat Marko Muhonen ja Harri Myrö. Kolmansia Rikku Turunen, Vesa Leinonen. Neljänsiä Vesa Patti ja Olli Kankkun. Viidenneksi täällä B-junien yleiskilpailussa ajoi Mika Vatanen, Janne Vuotilainen ja kuudenneksi Kari Hartikainen ja Marko Vartijainen. Seitsemänneksi Marko Virkkunen, Erno Randelin, kahdeksas oli Marko Makkonen, Jyri Leinonen, yhdeksäs Arto Aho, Seppo Siippola ja kymmenenneksi Jari Lauronen, Antti Postola.